Videoiden tekstittäminen on vain järkevää, mikäli teet videosisältöä niin TikTokiin, YouTubeen tai minne tahansa muualle. Saavutettavuusedut ovat melkoisia, ja monille meistä saavutettavuus ei välttämättä ole vapaaehtoista, vaan se vaattaa olla jotain, mitä meidän on pakko tehdä. Haluan tässä videossa purkaa, miten voit tekstittää videoita tekoälyn avulla käyttäen ilmaista sovellusta, mitä ajat omalla tietokoneellasi. Eli miten saamme tekstityksen videoon niin, että meidän ei tarvitse luottaa siihen, että onko verkossa joku palvelu, mikä ehkä myöhemmin lopettaa toimimisen. Semmoisissahan aina on se ongelma, että jos työprosessini vaatii jonkun verkkopalvelun ja niin verkkopalvelua ei enää ole, mitä sitten teen seuraavana? Tässä käytämme puhtaasti paikallisia palveluita, tosin näytän pari ekstra ratkaisua, missä vähän voidaan käyttää pilvipalvelua apuna myös. Aloitetaan ensin sillä, miten teemme tekstitykset. Käytämme tässä OpenAI Whisperia ja näytän helpoivan tavan, millä saat OpenAI Whisperin pyörimään tietokoneellasi. Aloita suuntamalla osoitteeseen pinokio.computer. Huomaa, että tämä on Pinokio, ei Pinokkio. Komennatelta Download ja lataa ja asenna Pinokio tietokoneellesi on ympäristö, joka mahdollistaa erilaisten tekoälyjen ajamisen omalla tietokoneellasi vähän simppelimmin. Kun Pinokio on asennettu, käynnistä se ensimmäistä kertaa. Ensimmäisen käynnistyksen jälkeen voit lähteä lisäämään Pinokion erilaisia tekoälymalleja. Komennat täältä ylhäältä Discover ja sen jälkeen kun Discover avautuu, voit laittaa hakusanaksi tänne Whisper. Löydät täältä Whisper Web UI-nimisen sovelluksen. Valitse tämä. Tämän jälkeen komennat täältä Download ja seuraa ruudulle tulevia ohjeita. Lataamisen asennuksen tulee menemään jonkin aikaa. Kun tämä on valmis, löydät sen Pinokion etusivulta. Kun avaat Pinokion etusivun, voit kommentoida täältä Whisper Web UI ja sen jälkeen kommentoida täältä Launch. Tässä voi mennä vähän aikaa ja ensimmäisen käynnistyksen yhteydessä saatetaan vielä pyytää asennuksia. Tiettyjä ajoympäristöjä voidaan joutua asentamaan tietokoneellesi. Kun kaikki näistä on valmiita, huomaat, että tämä tarjoaa sinulle tällaista paikallista www-osoitetta. Voitko napsauttaa tätä avataksesi tämän selaimeesi, tai sivusta valita Open UI avataksesi käyttöliittymän, millä voit Whisperia käyttää. Huomioi, että vaikka avaisit tämän nettiselaimeen, mitään dataa, mitä tässä käsittelemme, ei lähetä nettiin, eli käytän tätä Whisperia nyt täysin omalla tietokoneellani. Tämän jälkeen valitsen, minkä haluan tekstittää. Täällä ylhäällä löytyy muutama välilehti. File on paikallisille videotiedostoille, YouTube-linkin voi syöttää tänne YouTube-puolelle, tai Mike voi valita nauhoittaakseen suoraan mikrofonista ja muuttaakseen sen tekstitykseksi. Tässä esimerkissä otan File. Valitsen sitten, minkä tiedoston tänne haluan laittaa, napsauttamalla Drop File Here kohtaa, ja poimimalla alas sitten tietokoneeltani sen, mitä haluan tällä kääntää. Valitsen videotiedoston tuplanapsauttamalla. Tämän jälkeen valitsen vielä muutama asia. Malli pitää valita ainakin kerran. Suomenkielisiin videoihin suosittelen Large-mallia. Large V2 on tällä hetkellä sopivin. Myöhemmin tänne tietysti saattaa tulla uusia Large-malleja ja saat haluta kokeilla jotain niistä. Kieli voidaan tästä vierestä myös valita. Automaattinen havaitseminen toimii aika hyvin, mutta jos haluat tehdä tästä varmaa, valitse Finish. Voit valita myös tekstitysformaatin. SRT-formaatti sopii valtaosan videoeditoria kanssa, mutta mikäli tarvitset VTT-muotoisen, voit valita täältä myös WebVTT tai raakatekstitiedosta. Valtaosaan käyttötarkoitusta SRT on sopiva. Jos haluat, voit ruksata myös Translate to English-kohdan, jolloin tekstitys käännetään suoraan englanniksi ja saat englanninkielisen tekstityksen riippumatta siitä, mikä alkuperäinen kieli oli. Voit tämän jälkeen komentaa tästä Generate Subtitle File. Tässä tulee menemään sitten jokin aika riippuen tietokoneesi tehosta ja videon mitasta. Mitä isommasta videosta on kyse, sitä pidempään tähän tekstittämiseen menee. Huomioi, että jos tietokoneella on vaatimattomasti tehoa eikä kunnollista näytönohjainta, millä ajaa näitä malleja, saattaa tähän mennä erittäin pitkä aika, tai vaatimattomilla tietokoneilla saattaa olla, että tekstitys ei pysty edes alkamaan. Ja tämä on valmis, näet tekstitykset täällä. Tekstityksen löydät seuraavasti. Valitse täältä sivusta Files. Sen jälkeen saat joukon tiedostoja. Komennat täältä kansio App ja sen sisältä kansio Outputs. löydät tekstitykset täältä. Mikäli haluat avata nämä muuten, huomaat, että täällä on View Folder-painike, mitä napsauttamalla voit avata tämän kyseisen kansion resurssien hallintaan tai Mäkin tapauksessa Finderiin ja löydät tiedostot täällä. SRT-tiedosto on nyt tehty ja voit helposti käyttää sitä minkä tahansa videoeditorin kanssa. Nyt kun tekstitys on tehty, sylkäisee OpenAI Whispersi siis ulos SRT-tiedostoja. Tämmöinen SRT-tiedosto sisältää tekstityksen. Huomioi, että voit muokata sitä, mikäli haluat, ja itse asiassa yleensä tässä vaiheessa kannattaa tarkistaa, mitä tuohon tekstitystiedostoon on mennyt. SRT-tiedosto on itse asiassa raaka tekstitiedosto, eli se voidaan avata Windowsissa muistiolla, eli Notepadilla, tai Macissa TextEditillä, tai Linuxissa millä tahansa tekstieditointisovelluksella. Kun lähdet muokkaamaan, muista tallentaa se takaisin SRT-muotoon, eikä vahingossa johonkin muuhun formaattiin. Laita SRT-tiedosto talteen jonnekin, ja voit sitten siirtyä seuraavaan vaiheeseen, eli kovakoodaamaan tämä tekstitys videon. Tätä ei välttämättä tarvitse aina tehdä, koska jos YouTubeen vaikkapa viedään video, tuo SRT-tiedosto yksinään riittää. Eli voin ladata sen YouTubeen videota ladatessani osana tätä latausprosessia tekstitykseksi, mikä käyttäjä voi laittaa päälle tai pois halutessaan. Mutta esimerkiksi TikTokkiin tai moniin muihin platformeihin, joissa ei tueta erillisiä tekstityksiä, tekstitys pitää koodata näkymään tässä videon päällä koko ajan. Katsotaan seuraavana, miten se saataisiin tehtyä. Seuraavana kovakoodaamme tekstityksen. Suunta osoitteeseen handbrake.fr ja lataa handbrake täältä. Kun olet ladannut asennuspaketin, asenna se tietokoneellesi. Kun käynnistät handbrakeen, se haluaa heti kysyä, minkä videon haluat sillä käsitellä. Etsi video, minkä haluat tekstittää. Kas näin. Tämän jälkeen tuot tänne se tekstitystiedosto, minkä teit äsken Pinokiolla. Pinokion tekstitykset menevät niin mutkikkaaseen hakemistoon niin, niin saaminen tuonne voi olla vaikeaa, että itse ainakin mä huomasin näppäräksi raahata työpöydälle täältä tekstityksen. Sen jälkeen viedä se handbrakeen seuraavasti. Tässä näet tuon videon, minkä jo tekstittää. Hyppää Subtitles-välilehdelle. Sen jälkeen komennat täältä Tracks. Sen jälkeen Add External Subtitle Track. Tämän jälkeen paikallistat tuo tekstityksesi, mikä nyt on työpöydältä helposti löydettävissä. Tämän jälkeen ruksaa tekstityksestä burned in, polttaaksesi se siis kiinteästi osaksi tätä videota. Kielellä ei tässä tapauksessa ole suuresti merkitystä. Määritä tänne alas, minkä nimisenä haluat tallentaa tekstityyn tiedoston, ja kun olet hyvän nimen sille antanut, voit kommentaa tältä start. Huomioi, että voit tätä ennen tietysti muokata myös sitä, minkälaisessa muodossa video tallennetaan. Handbrake pystyy nimittäin muuttamaan videosi tyyppiä. Tämän jälkeen, kun start on painettu, täällä alhaalla näkyy edistyminen. Kuinka kauan tässä menee riippuu taaskin videon mitasta ja siitä, miten tehokas tietokone sinulla on. Katsotaanpa nopeasti, miltä tämä näyttäisi. Ja tämän jälkeen kaikki, mitä mä nyt juttelen, tallennetaan videoksi ja tämä mun kuvani menee siihen mukaan. Mä voin myös vaihtaa näitä skenejä, esimerkiksi vaihtaa täältä vaikka työpöytä- ja kameraskeneen ja nyt tänne tallentuu tämä. Ja kuten näemme, tekstitys on kova koodattu sinne. Tässä kyseessä oli valkavideo. Pystyvideossa tapahtuu hyvin pitkälti samanlainen prosessi. Handbrakeilla on helppo koodata tällainen tekstitys paikalleen ilman, että sinun tarvitsee säätää juuri mitään, ja myös tämä toimii kokonaan offline-tilassa. Mikäli haluat tehdä tekstityksen hieman tyylikkäämmin ja online-työkalu voidaan sallia, CapCut on tällä hetkellä parhaita työkaluja, millä polttaa tekstitys kiinteästi kiinni videoon. Avaa CapCut.com. Sen jälkeen kirjaudu sisään valitsemalla ylhäältä Sign In ja kirjaudu sisään haluamallasi tavalla. Esimerkiksi tässä kirjaudun Google-tilillä. Kun olet kirjautunut sisään, komennat täältä Create New ja valitse sitten, missä kuvasuhteessa videosi on. Tämän jälkeen napsauta plussa-nappia ladataksesi video, minkä haluat tekstittää tänne. Kun video on tuotu, hyppää täältä sivusta Captions-välilehdelle ja komennat täältä Upload Caption File ja sen jälkeen paikallista tekstitystiedosto. Poikaisitamme saman SRT-tiedoston kuin aikaisemmin. Tämä lisätetään tähän päälle. Ja nyt pystyt rauhassa hienosäätämään tämän kohtaa, siirtämään tekstitystä ja muokkaamaan sitä juuri sellaiseksi kuin haluat. Kun tekstitys on tällä tavalla valittu, voit täältä sivusta valita Basics ja Presets-välilehdet ja muokata näistä, miltä teksti näyttää. Presets-välilehdeltä esimerkiksi löytyy muutamia tyylikkäitä vaihtoehtoja. Täällä on heti tällainen, missä on tummat viivat tuon tekstityksen ympärillä, mikä toimii erittäin hyvin perustekstille. Basic-välilehdeltä voit sen käydä hienosäätämässä myös esimerkiksi, mitä fonttia käyttää tässä, tai miten suuri kokoista tekstiä haluat tässä näyttää. Tämä toimii erittäin hyvin varsinkin pystysuuntaisien videoiden kanssa, jossa handbrake kova koodaa tuon tekstin tuonne alalaitaan, eikä kannasta juuri hienosäätää, minkä näköisenä se menee, jolloin tekstitys ei välttämättä ole se kauneimman näköinen. Tämän jälkeen kun olet valmis, kommenta täältä export ja voit tallentaa videon kommentamalla download. Komenna vielä uudestaan export, ja hetken päästä tietokoneellesi ladataan tämä video tekstitettynä, mutta nyt tekstitys on siinä paikassa ja sen näköisenä, kun halusit. Mikäli selaimen kautta pyörivä CapCut ei ole sopiva vaihtoehto, huomioi, että CapCut voidaan asentaa myös tietokoneelle, jolloin sitä voidaan käyttää offline-tilassa. CapCutissa komenna Create Project, komenna Import, tuodaksesi video, ja paikallista videotiedosto, minkä haluat tekstittää. Tämän jälkeen hyppää tekstivälilehdelle, komenna sieltä Local Captions ja Import, ja etsi tekstitystiedosto. Tämä jälkeen sijoita kaikki paikalleen. Täältä Import-välilehdeltä voin raahata tänne aikajanaan tuon videoklipin, ja sitten Text- ja Local Captions-välilehdeltä voin raahata tänne aikajanaan tämän tekstityksen siihen päälle. Pidä huoli, että laitat nämä alkamaan samasta kohdasta. Kun tekstitys on näin aktiivisena, täältä sivusta löytyy sille asetukset, jotka ovat samantapaista kuin mitä näimme äsken tuolla selaimen puolella olevassa CapCutissa, josta voit valita fontit, fonttikoon, sekä sitten fontin tyylin. Ja luonnollisesti voit sijoittaa tekstityksen minne tahansa. Mikäli haluat, voit käyttää myös animation välilehteä lisäksi tälle tekstitykselle sisääntuloanimaatioita sekä ulostuloanimaatioita. Eli tässä prosessi kokonaisuudessaan. Käytämme Pinokiota, jotta saamme OpenAI Whisperin helposti graafiseksi sovellukseksi. Voimme sen avulla tekstittää videoitamme. Se voi tekstittää myös totta kai pelkkää audiota, jos tarvitset vaikkapa tekstityksen podcastista. Kun videon tekstitys on purettu, voimme sitten kovakoodata sen. Handbrake sopii tähän oikein hyvin, tai CapCut. Molemmat ovat hyviä sovelluksia siihen, kun haluat laittaa tekstityksen kiinteästi videon mukaan. Esimerkkivideo, mitä käytin tässä, oli vaakasuuntainen, mutta tämä toimii täysin samalla tavalla pystysuuntaisten videoiden kanssa. Tässä joka tapauksessa prosessi, mitä voit käyttää. Mikäli haluat pitää tämän kokonaan avoimena, hyödynnä silloin nimenomaan tätä Pinokkiota, OpenEye, Whisperia sekä Handbrakea. Mikäli suljettu lähdekoodi ongelma, pystyt CapCutilla tekemään tuon tekstityksen kovakoodauksen. CapCutinhan voi asentaa Windows- ja Mac-tietokoneelle. Sitä voi toki käyttää Chrome- tai Edge-selaimen kautta myös esimerkiksi Linux-työasemalla. Toivottavasti tästä videosta oli hyötyä ja löysit siitä hyvän prosessin, millä tekstittää videoitasi ja saada hieman lisää saavutettavuutta tähän koko hommaan. Mikäli tästä oli hyötyä, muista käydä tilaamassa kanavani, sillä tavalla saat nimittäin uusia vinkkejä siitä, miten tekoälyt ja erilaiset digitaaliset sovellukset toimivat joka ikinen päivä. Kannattaa myös totta kai tykätä tästä videosta, jokainen tykkäys ottaa kanavaani kasvamaan, ja varsinkin jos sinulle oli tästä videosta hyötyä, kannattaa sitä tykkäysnappia painasta, olen itse niistä nimittäin kovin kiitollinen. Teit mitä teit, kiitoksia tämän videon katselusta. Voi voi kiittää ja kuittaa.